No niin, tässä on Harley Davidson Electra Glide 07 vuosimallia. Tämä nyt on ollut mulla pari vuotta, 20 000 ajanut tällä. Aina luulin, ettei ikinä tule tämmöistä katepyörää, mutta kun ensimmäisen kerran ajoin tällä, niin totesin, että miksi mä en tämmöistä ennenpäin osta. Onko täällä hyvä ajaa? No joo, on aika mukava, kun toi, kuitenkin toi maski tuossa edessä, niin se ei kauheasti toi tuuli ota sillä lailla. Eikä välttämättä ihan pienää sateenlaiskastukkoa. En mä tiedä, onko nähnyt ikinä hyviä ajaa, mutta auttaa mulle. Mitä tämmöinen pyörä suunnilleen maksaa? No, jos tämä nyt on 10 vuotta vanha, niin tämä maksaa ehkä noin 15 000. Uusi maksaa sitten vissiin 40 vai mitä. Paljonko sä yleensä ajat? No viime kesänä ajoin 8 500 vai melkein 9 000. Edelliskesänä melkein 14 000. Millaista remppaa sä oot nyt tekemässä tälle? No, moottorin kumityyny vaihdetaan ja renkaat uudet sitten täytyy vaihtaa, ei tässä mitään muuta. Töyliöt ja suorittimet ja semmoiset normaalit.